Kun olin alle 15 sitten, kun menin ekan kerran tettiin ja siellä niin kuin vahvistui se fiilis, että kyllä täällä on muuttu. Saatoin kysästä, että otatteko ketään kesätöihin ja vastaus oli, että otetaan sut joo. Restonomin työssä ja lätkätuomarin hommissa, niin se on sama just se paineensietokyky, yhteistyökyky. Sitten se fyysisyys, niin jos sulla kunto romahtaa, niin ei sulla pääkään voi kestää. Kun mä valmistuin kokiksi, niin siinä niinku jäi vähän niinku sellainen fiilis vielä, että pitää niinku lukea lisää. Et halus mennä niinku nextille levelille siinä. Ala on oma ja sitten haluu nimenomaan kouluttautua lisää vielä sieltä ammattikoulupuolelta. Tosi pelottavaa, liikkuva kuva.